Oikein hyvää huomenta meille jokaiselle ja hyvää ensimmäistä adventtisunnuntaita meille jokaiselle. Ja ennen kaikkea Jumalan rauhaa, Jeesuksessa Kristuksessa, meidän Herrassamme. Ilman Jeesusta meidän ei tarvitsisi tänne tulla eikä kokoontua. Hän on meidän takuumiehemme. Hän on meidän lunastajamme ja pelastajamme. Saan tänään laulaa Hoosiannaa. Aloittaa tällä laululla tämä aamu. Ja tervetuloa sieltä, vaikka kello on jo pykälässä, mutta kerkiää kyllä vielä. Nämä voin pirätellä vähän tässä. Onhan Jeesuksen nimessä kumminkin koolla ja mukava, että pikkasen on luntakin tullut, että on tuo ollut niin synkkää, että niin kuin siinä joululla, että synkkää ja ikävää. Että oikein tuntuu, että auton valot, huonot valot, niin jää auto alle, kojaa menee. Mutta aloitetaan tällä 596 ja kaikki tervetulleita. Ihan rauhassa vaan.
Joo, nyt eletään taas sitä aikaa, että alkaa kynttilät palahaa ihmisten ikkunoissa ja jouluvaloja viritellään ja halutaan tuoda tähän pimiähän niin vähän valua. Tuolla on tuossa kun töissä kuljetaan, niin tuossa on Teerijärvelläkin yhdessä talossa, niin pikkusen sanotaan näin huumorilla, että niin on vähän niin kuin mopo lähtenyt käsistä, että on vähän niin kuin nasan piha, että siellä on valua enempikö. Mutta jokainen tehkö tyylillään, mutta joskus me Reijon kanssa siinä vähän mietitään, että tarvitsisiko niitä ihan joka puskassa olla. Ja kun niitä on aika monenlaista väriäkin, mutta me ollaan ihmiset tämmöisiä. Me halutaan laittaa jouluna kaikenlaista ja koristella pihoja. Mutta kyllähän se tärkeintä on, että meillä saisi palaa se Jumalan kynttilä tuolla meidän sisimmässä ja me saataisiin olla tuntea vapahtaja. Mä luen kohta täältä Raamatusta yhden paikan ja mä oon siunannut se. Mä tätäkin mietin, että mitä mä tähän tilaisuuteen ja ottaisin Raamatusta ja ehkä sekin tuli vähän semmoinen, kun tämän aikana on vähän saanut iloita siitäkin, että on saanut pitää pieniä lapsia sylissä. Niin se jotenkin sitten tulee tämmöisenä aikana. Niin täällä oli eräs mies, joka ei saanut lasta. Mäpä luen teille siitä. Mutta meillä on suuri Jumala. Ja se vähän liittyy tähän, ei ollenkaan vähän tähän joulun aikaan. Ja joulun odottamiseen. Evankeliumi Luukkaan mukaan. Panisiko joku valo, tässä on tähän kohdevalon, niin on vähän kyllä auttaa, näinhän se on, että kyllä se valo auttaa. Aloitetaan heti tästä alusta. Tästä on kertomus Sakariasta ja sitten Mariasta. Koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapahtumista sen mukaisesti, kun meille on kertoneet ne, jotka alusta asti ovat omin silmin ne nähneet ja olleet sanan palvelijoita. Niin minäkin tarkkaan tutkittuani alusta alkaen kaikki päättänyt kirjoittaa ne järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Teofilius, että oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on opetettu. Herodeksen Juudean kuninkaan aikana oli pappi nimeltä Sakarias, Apian osastoa. Ja hänen vaimonsa oli Aaronin tyttäriä ja tämän nimi oli Elisabet. He olivat molemmat hurskaita Jumalan edessä, vaeltaen kaikissa Herran käskyissä ja säädöksissä nuhteettomina, mutta heillä ei ollut lasta. Sillä Elisabet oli hedelmätön ja he olivat molemmat tulleet iälliseksi. Niin tapahtui, kun hänen osastonsa palvelusvuoro tuli ja hän toimitti papillisia tehtäviä Jumalan edessä. Me ollaan tänään Samin kanssa ja Anna-Leenan kanssa, me ollaan tässä papillisessa tehtävässä tänä aamuna täällä Ullovalla. Anna-Leena toimii temppelin veisaajana ja Samin kanssa tehdään täällä niin sanottua pöytäpalvelusta teille, sisaret ja veljet. Niin tapahtui, hänen osastonsa palvelusvuoro tuli ja hän toimitti papillisia tehtäviä Jumalan edessä, että hän tavanmukaisissa pappistehtävissään arpomisessa ja osaksensa
sai osaksensa mennä temppeliin suitsuttamaan. Ja kaikki kansa oli suitsuttamisen aikana ulkopuolella rukoilemassa. Silloin ilmestyi hänelle Herran enkeli seisoen suitsutusalttarin oikealla puolella ja hänet nähdessään Sakarias hämmästyi ja hänet valtasi pelko. Mutta enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Sakarias, sillä sinun rukouksesi on kuultu. Siellä oli monet rukoukset lähtenyt Sakariankin huulilta. Hän oli papillisissa tehtävissä ja hän oli monta kertaa huokailu Herraa eteen. Ja nyt oli kalenteri kääntynyt jo sille vaiheelle, että oli tultu iälliseksi. Rukouksesi on kuultu ja vaimosi Elisabet on synnyttämä sinulle pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Johannes. Ja hän on oleva sinulle iloksi ja riemuksi ja monet iloitsevat hänen syntymisestään. Sillä hän on oleva suuri Herran edessä, viiniä ja väkijuomaa hän ei juo. Ja hän on oleva täytetty pyhällä hengellä hamasta äitinsä kohdusta. Ja hän kääntää monta Israelin lapsista Herran, heidän Jumalansa tykö. Ja hän käy hänen edellään Eliaan hengessä ja voimassa. Kääntääksensä isien sydämet lasten puoleen. Ja tottelemattomat vanhurskausten mielenlaatuun. Näin Herralle toimittaaksensa valmistetun kansan. Niin Sakarias sanoi enkelille, kuinka minä tämän käsittäisin, sillä minä olen vanha ja minun vaimoni on iälliseksi tullut. Enkeli vastasi ja sanoi hänelle, minä olen Gabriel, joka seison Jumalan edessä, ja minä olen lähetetty puhumaan sinulle ja julistamaan sinulle tämän ilosanoman. Ja katso, sinä tulet mykäksi, etkä kykene mitään puhumaan siihen päivään saakka, jona tämä tapahtuu sen tähden, et uskonut minun sanojani, jotka käyvät aikanansa toteen. Ja kansa oli odottamassa Sakariasta ja he ihmettelivät, että hän niin kauan viipyy temppelissä. Mutta ulos tullessaan hän ei kyennyt puhumaan heille. Silloin he ymmärsivät, että hän oli nähnyt näyn temppelissä ja hän viittoi heille ja jäi mykäksi. Ja kun hänen virkatoimensa päivät olivat päättyneet, meni hän kotiinsa. Ja niiden päivän perästä Elisabet hänen vaimonsa tuli raskaaksi ja pysytteli salassa 5 kuukautta sanoen, näin on Herra tehnyt minulle niinä päivinä, jolloin hän katsoi minun puoleeni poistaaksensa minusta ihmisten ylen katseen. 6. kuukautena, sen jälkeen Jumala lähetti enkeli Gabrielin Galilean kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret, neitsyen tykö, joka oli kihlattu Joosef-nimiselle miehelle, Daavidin suvusta, ja neitsyen nimi oli Maria. Ja tullessaan sisälle hänen tykönsä, enkeli sanoi, terve armoitettu, Herra olkoon sinun kanssasi. Mutta hän hämmästyi suuresti siitä puheesta ja mietti, mitä tämä tervehdys mahtoi tarkoittaa. Niin enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Ja katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan.
ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Hän on oleva suuri ja hänen pitää kutsuman korkeimman pojaksi ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti ja hänen valtakunnallansa ei pidä loppua olemaan. Mitä arvelette? Me saa olla tässä porukassa mukaan. EUkin loppuu joskus ja nämä, mitä ihmiset tekee. Mutta tässä sanottiin, että ei pidä loppua olemaan. Eikö aika väkevä tulevaisuus? Tähän voisi kyllä hihkaista kunnolla, että aamen. Näin se on. Niin Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun minä en mitään miehestä mitään tiedä. Enkeli vastasi ja sanoi hänelle, pyhä henki tulee sinun päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut. Sen tähden myös se pyhä, mikä syntyy, pitää kutsuttaman Jumalan pojaksi. Ja katso, sinun sukulaisesi Elisabet, hänkin kantaa kohdussaan poikaa vanhalla iällään, ja tämä on kuudes kuukausi hänellä. Eikö ole Jumalalla ihanat tarkat päivät, mitä hän sanoo palvelijoilleen, jonka sydän on otollinen. Halleluja. Ja tämä on kuudes kuukausi hänellä, jota sanottiin hedelmättömäksi. Sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi, katso, minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle sinun sanasi mukaan. Ja enkeli lähti hänen tykönsä. Niinä päivinä Maria nousi ja kulki kiiruusti vuorimaahan eräseen Juudan kaupunkiin ja meni Sakarian kotiin tervehtimään Elisabetia. Kyllä mä äsken siellä oli Marialla kuule kiiru. Aatelkaa. Siellä oli varmasti monenlaisia ajatuksia. Mutta Jumala oli kahtonut tämän nuoren tytön sydämeen. Hän ei ruvunut paneen vastaan, että ei minä rupia. Hän suostui. Ja hän meni Sakarian kotiin ja tervehti Elisabetia. Ja kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen, hypäti lapsi hänen kohdussansa ja Elisabet täytettiin pyhällä hengellä. Voi kun mekin saataisiin joka päivä täyttyä pyhällä hengellä. Me ollaan semmoisessa ajassa, että me tarvitaan Herran henki. Ja hän puhkesi puhumaan pienellä äänellä. Ei. Jumalan voima, kun tulee, niin se panee meidät joskus vähän, volyymit vähän niin kuin isolle. Se ei haittaa. Ja hän puhkesi puhumaan suurella äänellä ja sanoi, siunattu sinä vaimojen joukossa ja siunattu sinun kohtusi hedelmä. Ja kuinka minulle tapahtuu tämä, että minun Herrani äiti tulee minun tyköni. Aatelkaa. Eikö ole väkevää? Elisabet sai sitä ja koki, että Jeesus oli jo siellä. Halleluja. Sillä katso, kun minun tervehdyksesi ääni tuli minun korviini, hypähti lapsi ilosta minun kohdussani. Ja hautua se, joka uskoi, sillä se sana on täyttyvä,
mikä hänelle on tullut Herralta. Ja Maria sanoi, minun sieluni suuresti ylistää Herraa, ja minun henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajastani. Sillä hän on katsonut palvelijattarensa alhaisuuteen. Katso, tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria, ja hänen nimensä on pyhä. Ja hänen laupeutensa pysyy polvesta polveen niille, jotka häntä pelkäävät. Hän on osoittanut voimansa käsivarrellaan. Hän on hajoittanut ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on kukistanut valtiaat valtaistuimelta ja koroittanut alhaiset. Nälkäiset hän on täyttänyt hyvyyksillä ja rikkaat hän on lähettänyt tyhjänä pois. Hän on ottanut huomaansa palvelijansa Israelin muistaaksensa laupeuttaan Abrahamia ja hänen siementänsä kohtaan iankaikkisesti, niin kuin on meidän isillemme puhunut. Niin, ajatelkaa. Me ollaan Abrahamin siementä. Mekin täällä, jotka onhan kokoonnuttu tänään aamuiteen. Me saadaan tänään iloita ja mä pyydän teitä, että nyt iloitaan. Noustaan ylös ja pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle Jeesuksen nimessä. Herra, me kiitämme. Jeesus, sinua tästä suuresta armosta, Herra, että me saadaan kokoontua, Jeesus, tänään sunnuntaina, elävä Jumala. Herra, kiitos Jeesus, että sinulla on hyvät ajatukset pullavalaisiakin kohtaan tänään pimeänä aikana. Ja Herra, vaikka tämä rutto riehuu täällä, Jeesus, kiitos, että siunaat tänään jokaista, joka tänä päivänä on lähtenyt. Tullut tänne temppeliin ja on ollut mielessä pyhä matka. Herra, Herra, sinä palkitset, jotka sinua etsivät, Herra. Ja sinun sanakin lupaa, että etsikää, lähestykää minua, niin minä lähestyn teitä. Ja Herra, me ollaan tänäänkin tultu sinun eteesi kohtaamaan Israelin pyhää. Kiitos Jeesus, että siunaat tänään jokaista, joka on täällä. Jeesus, siunaat niitä, jotka ovat kotona Jeesuksen nimessä, väkevä Jumala. Ja kiitos Herra, että siunaat Samia tänään. Jeesus, sinun pyhässä nimessä siunaa Sami. Se sana, mikä sinä olet hänen sydämelle laskenut Jeesuksen nimessä. Siunaa Anna-Leenaa tässä palvelustehtävässä, mitä hän suorittaa temppelin veisaajana Jeesuksen nimessä. Kiitos, että ojennat kätesi hänen yllensä ja voitelet ylhäältä Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että me saadaan tänään ylistää ja palvella. Ja palvoa sinua, elävä Jeesus, rakas. Kiittää tästä suuresta, ihmeellisestä pelastuksesta. Hallelujaa. Kiitos, että se ilosanama on kiirinyt tänne Ullavallekin. Hallelujaa. Jeesuksen nimessä. Amen, amen, amen. No niin, Anna-Leena, sä voit laulaa sen laulun nyt. Ja sitten sen laulun jälkeen Sami, ole hyvä. Thank you.
myöskin sinne jossakin, missä sitten lähetystä taas jälleen katsot. Ja toivottavasti siellä on myöskin ne, jotka ei paikalle päässyt. Meillä on täällä hieno uusi ilme, varmaan kaikki on samaa mieltä. Täällä on jotkut eräät ahkeroinut, kiitos heille. Ensinnäkin niin kuin, näin niin kuin rakenteellisesti täällä on niin kuin erinäköistä ja minun mielestä tämä näyttää tosi hienolle. Ja sitten tietysti vielä nämä joulujutut tai adventin ajan asiat, niin aina vaan paranee. Että, oli hieno tulla tänne jälleen kerran ja sitten vielä kun täällä näyttää tämmöiselle, niin oli kyllä tosi kivan näköistä. Kiitoksia teille, jotka olette oman panoksenne siihen antaneet. Hosianna on hieno laulaa ja se tuo aina monenlaisia muistoja mieleen. Ja tuossa kun sitä laulettiin, niin itsellä nousi mieleen useimmatkin hosiannat, kun laulettiin tuolla Pattajalla suomalaisen koulun adventtijuhlassa. Että meillä viimeiset vuodet ollaan sitä veisattu siellä ja jotenkin tuli kyllä hienoja muistoja sieltä myöskin mieleen. Ja tässä ollaan menossa niin kuin hienoa aikaa kohti nyt, kun joulu on tulossa ja mä oon itse hirveän jouluihminen ja tykkään kaikista jouluasioista ja näistä asioista myöskin. Ja tietenkin se joulun sanoma, mikä meillä on niin kuin, tiedossa ja mihin Juhani tuossa hiukan johdatteli. Mä en pidä tänään joulusaarnaa enkä ensimmäisen adventin saarnaakaan varsinaisesti, mutta mä jäin niin kuin miettimään tuossa itse asiassa, kun mä aion tänään jakaa asioita Johanneksen evankeliumin 9. luvusta. Oikeastaan käydään sitä koko lukua läpi. Siinä kerrotaan siitä, kun Jeesus parantaa sokean miehen. Ja mä istuin tuossa penkissä ja mulla yhtäkkiä tuli mieleen, kun näistä joululauluista niin paljon tykkää, niin se Tiesikö Maria, onko se tuttu laulu varmaan teille? On, mä tykkään ihan hirveästi siitä laulusta. Ja mä sitten vähän niitä, kun mä rupesin muistelemaan, että mitä siinä laulussa sanotaan, niin katsoin niitä sanoja äsken tuossa vielä. Ja siinä laulussa nimenomaan lauletaan siitä, että tiesikö Maria sen, että hänen poikansa tulee jonain päivänä parantamaan sokean miehen. Ja jotenkin se nyt sopii niin kuin vaan tähän, mitä Juhani toi tässä ja mistä nyt puhun. Kun Maria sai ilmoituksen siitä, että mikä hänen tehtävänsä tulee olemaan, niin hän ei varmaan kaikkea ymmärtänyt vielä. Ei myöskään sitä, että eräänä päivänä se pieni vauva, joka hänen sisällään on ja kasvaa, niin tulee tekemään ihmeitä maan päällä. Ja tietenkin, mikä hänen tehtävä sitten kaikkien ihmisten vapahtajana on. Mutta mä ajattelin, että me käydään vähän läpi tätä. Oikeastaan tämä luku on niin kuin Raamatun kaikki kertomukset ja tosi mielenkiintoisia, mutta viimeksi kun mä puhuin täällä, niin mä puhuin siitä uskosta. Abrahamista, siitä uskosta mikä on, mutta tässä kertomuksessa voi sanoa niin, että tässä on niin kuin useampi puoli. Siinä on usko, mutta myöskin epäusko. Ja niiden välistä niin kuin keskustelua, ja mä ajattelin, että käydään sitä yhdessä vähän läpi, tätä kertomusta, miten se etenee, ja myöskin se, että mitä me voidaan oppia, millä tavalla tämä voi rohkaista meitä tänä päivänä. Koska meillä on, niin kuin kaikista muistakin Raamatun opetuksesta, niin aina jotakin, mitä me voidaan tuoda siihen meidän omaan elämään ja tähän päivään. Vaikka tämä on historiallisesti tapahtunut tosiasia, niin se pätee tänä päivänä. Ne lainalaisuudet, tai miksi niitä kutsutaankin, mitä tässä tapahtuu, niin on voimassa tänäänkin. Niin kuin Juhani siinä luki tuolta Luukkaan evankeliumista siitä, että ne asiat säilyy iäti. Hän on ikuinen. Ja Jeesus, miten hän on toiminut, niin hän toimii samalla tavalla tänä päivänä. Tosiaan me ei ihan kokonaan sitä lueta, mutta mä jossain vaiheessa luen vähän pitempiäkin pätkiä, mutta se on tosiaan Johanneksen evankeliumin 9. luku, ja se alkaa siitä ihan alusta loppuun asti, ja me käydään vähän niitä vaiheita läpi. Mutta tosiaan siinä kerrotaan siitä, että Jeesus parantaa sokean miehen. Ja tämä Raamattu sanoo myöskin, että tämä mies oli ollut syntymästään saakka sokea. Tämä on ainut kohta Raamatussa ilmeisestikin, voi olla, että olin sitten ehkä väärässäkin, mutta näin ymmärsin, että se on ainut kohta Raamatussa, missä kerrotaan, että Jeesus parantaa jonkun, joka on ollut syntymästään saakka jollakin tavalla vajavainen, että on ollut jotakin tämmöistä fyysistä rajoitetta. Ja se mainitaan tässä, että hän näki miehen, joka syntymästään saakka oli ollut sokea. Jos me luetaan jakeesta 2, jakeeseen 5 eteenpäin,
mennään tähän kertomuksen alkuun. Ja hänen opetus, eli se alkaa siitä ensimmäinen jae, anteeksi, luetaan se ensin. Ja ohi kulkiessaan hän näki miehen, joka syntymästään saakka oli ollut sokea. Ja hänen opetuslapsensa kysyivät häneltä sanoen, Rabbi, kuka teki syntiä, tämäkö vai hänen vanhempansa, että hänen piti sokeana syntymän? Jeesus vastasi, ei tämä tehnyt syntiä, eivätkä hänen vanhempansa, vaan Jumalan tekojen piti tuleman hänessä julki. Niin kauan kuin päivä on, tulee meidän tehdä hänen tekojansa, joka on minut lähettänyt. Tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Niin kauan kuin minä maailmassa olen, olen minä maailman valkeus. Katsotaan vähän tuota. Opetuslapset alkaa kysellä, että minkä takia tämä mies on sokea, että mikä siihen syynä. Ja tietenkin he tunsi Jeesuksen ja halusi varmaan hyvän vastauksen ja ne rupesi ehdottelemaan näitä asioita, että onko sen synnin takia sokeutunut tämä mies. Onko hän sokeutunut sen takia, että vanhemmat on tehnyt syntiä? Ja hän kärsii tämmöistä rangaistusta. Tässä on taustalla semmoinen, että siihen aikaan kulttuurissa heillä oli semmoinen uskomus, että epäonni ja kärsimys johtui siitä, että joku oli tehnyt syntiä. Ja opetuslapset veti heti yhteen, että no tässähän täytyy nyt olla joku yhteys siihen, että joko hän on itse tunaroinut tai sitten hänen vanhempansa. Mutta Jeesus, sanotaanko, korjaa tuon käsityksen, minkälainen uskomus heillä oli. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että ei tämä tehnyt syntiä, eivätkä hänen vanhempansa, vaan Jumalan tekojen piti tuleman hänessä julki. Jeesuksen ei tarvinnut tuohon aikaan näyttää ihmisille sitä, mitä hän voi tehdä, mutta hän halusi tuoda esiin Jumalan kirkkauden niiden tekojen kautta. Ja tällä miehellä oli valtava tehtävä elämässään, kun me mietitään, minkälaisen kärsimyksen hän oli siihen asti käynyt sen sokeutensa tähden. Sen takia, että Jumalan tekojen piti tuleman ilmi. Jeesus halusi parantaa tuon miehen, se on ihan selvä. Ja Jeesus varmasti tunsi sääliä tuota miestä kohtaan. Ja se viesti, mikä tässä oli ihmisille sen aikaisille, mutta se on myöskin meille tänä päivänä, että jokainen on Jeesukselle tärkeä. Jokainen ihminen on Jeesukselle tärkeä. Ja se on se viesti meille jokaiselle tänä päivänä myöskin. Ja Jeesus haluaa kohdata jokaista ihmistä. Jeesus tosiaan halusi tuoda niin kuin Jumalan teot julki tuossa tuon parantamisen kautta. Ja tämä on hyvin erikoinen, miten tämä kertomus etenee, miten Jeesus tekee tämän parantamisen. Ja on ihan selvää, että tämä ei, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu, ole meille jonkin kaltainen oppi, että meidän tulee tehdä nyt niin kuin Jeesus tässä teki. Mutta kun me luetaan sitä jakeet 6 ja 7, kun Jeesus oli todennut tämän, että Jumalan tekojen piti tulemaan hänessä julki. Ja sitten jakeesta 6. Tämän sanottuaan hän sylki maahan, teki syljestä tahtaan, siveli tahtaan hänen silmilleen ja sanoi hänelle, mene ja peseydy Siiloon lammikossa. Se on käännettynä lähetetty. Niin hän meni ja peseytyi ja palasi näkevänä. Aika erikoinen, voisiko sanoa, että niin kuin metodi parantaa. Ja Jeesus ei varmastikaan, Raamattu ei ennenkaan kerro, että Jeesus oli kaikkien sokeiden kohdalla käyttänyt tätä samaa metodia. Tai kun hän paransi ihmisiä, niin hän teki jotain erikoisia asioita. Mutta tämä on hyvin erikoinen asia tässä mun mielestä. Jeesus käytti tässä parantaessaan maata, maan tomua. Hän otti maasta ja oman sylkensä kanssa ja hieroi sen henkilön silmiin. Tämmöisenä meidän hygienia-aikana se ei ainakaan kuulosta hyvälle. Eikä varmaan siihenkään aikaan, jos ajatellaan, että miten se tehtiin. Mutta Jeesus tunsi, mistä ihminen on tehty. Maantomusta. Jeesus tunsi sen aineksen, mistä se ihminen oli tehty. Hän otti sitä samaa ainesta ja pisti hänen silmiin. En tiedä, mitä ihmiset, jotka näki sen, niin ajattelee, että mitä tässä tapahtuu. Tämä mies, me tiedetään, että jos joku on sokea, niin muut aistit herkistyy. Jos me ei nähtäisi, niin sitten yleensä käy niin, että ne muut aistit on herkempiä. Tämä mies oli elänyt koko elämänsä kuulo- ja tuntoaistin varassa. Jeesus puhuu hänelle. Hän höristää korviansa. Ja sitten me mietitään sitä tuntoaistia, kuinka konkreettinen asia, että hänen kasvoilleen laitetaan jotakin. Jotakin, jonka hän tuntee. Konkreettisesti, kun hän ei pysty silmillä nähdä.
Ja on varmaan niin, että tuo mies halusi joka tapauksessa pestä kasvonsa sen jälkeen, kun hän tunsi, että siinä on jotakin, vaikkei hän sitä nähnyt. Ja voisi sanoa niin, että uskoi tuo mies siihen paranemiseen tai siihen mahdollisuuteen, että hän saa näkönsä, tai ei, niin varmasti halusi totella Jeesusta ja mennä pesemään kasvonsa. Jeesus sanoi, että mene pesemään. Ja mies menee, Raamattu sanoo, että niin hän meni ja peseytyi ja palasi näkevänä. On hyvin hankala kuvitella, minkälainen tunne tuolla miehellä oli sen jälkeen. On aivan valtava asia, mitä hän elämällä. Ajatelkaa, että hän on koko elämänsä ollut sokea. Hän kohtaa Jeesuksen. Tapahtuu jotakin tosi erikoista. Ja kun hän menee ja hän pesee, hän oli varmasti pessyt kasvonsa joskus ennenkin ehkä, voi ajatella näin. Mutta nyt kun hän tekee sen, Jeesus on koskettanut, Jumala on koskettanut, kohdannut häntä, ja hän saa näkönsä. Tuo paranneminen oli valtava ihme, ja mä uskon näin, että kun tuo mies oli ollut syntymästään saakka sokea, niin monet varmaan tunsi tuon miehen siellä. Ja se herätti varmasti ihmetystä ihmisissä. Sitten tämä mies, jakessa 11, kun ihmiset ihmetteli sitä, että mitä hänellä oli tapahtunut, ja ihmiset rupesivat puhumaan, että eikö tämä ole se kaveri, joka on istunut tuolla ja kerjännyt, eikö tämä ole se mies, joka on aina ollut sokea, miten se näkee? Sitten rupeaa siltä, häneltä itseltään kysyä, ja sitten tulee hänen henkilökohtainen todistuksensa siitä, kun Jeesus on kohdannut hänet. Hän vastasi, se mies, jota kutsutaan Jeesukseksi, teki tahtaan ja voiteli minun silmäni ja sanoi minulle, mene ja peseydy Siiloon lammikossa, niin minä menin. Ja peseydyin ja sain näköni. Mies kertoo vilpittömästi sen, mitä hänelle on tapahtunut. Hän haluaa jakaa sen, miten Jeesus on häntä kohdannut. Ja hänellä oli varmaan valtava riemu siitä, että hän on saanut sen näkönsä takaisin. Ei varmaan ollut epäilystä siitä, että tämä mies, joka sen näkönsä sai takaisin, että hän olisi epäröinyt sitä, että tapahtuiko tässä joku ihme vai ei. Hänen kohdallaan usko lähti kasvamaan siinä vaiheessa aivan valtavasti. Se on ihan selvä. Hän oli varmastikin kuullut Jeesuksesta. Hän ei ollut nähnyt sitä omin silmin. Mekään ei ole omin silmin nähty, mutta me ollaan kuultu Jeesuksesta. Hän oli kuullut Jeesuksesta ja kun hän kohtaa, niin mitä tapahtuu? Niin viimeistään tuon jälkeen on aivan varmaa, että hän uskoi, kuka Jeesus on. Mutta hänenkin tässä, kun tämä kertomusta mennään eteenpäin, niin se syvenee se hänen uskonsa Jeesusta kohtaan, vaikka se oli niin valtava tähän hänen kokemuksensa. Mutta sitten, niin kuin mä sanoin tässä, niin tässä kertomuksessa on erilaisia puolia. Fariseukset astuu kuvaan mukaan. Ihmiset siihen aikaan, jotka tiesi kaiken ja oli kaikesta hyvin perillä ja olivat niitä, jotka halusivat muita neuvoa. Fariseukset tiesi Jeesuksen maineen. Jakeet 15 ja 16. Niin myöskin fariseukset kysyivät häneltä, miten hän oli saanut näkönsä ja hän sanoi heille, hän siveli tahtaan minun silmilleni ja minä peseydyin ja nyt minä näin. Niin muutamat fariseuksista sanoivat, se mies ei ole Jumalasta, koska hän ei pidä sapattia. Toiset sanoivat, kuinka voi syntinen ihminen tehdä sen kaltaisia tunnustekoja. Ja he olivat keskenänsä eri mieltä. Oli ilmiselvää, että fariseukset oli fiksuja. Ne varmasti ymmärsi, että tässä on tapahtunut ihme. Ei, siitä ei ole kyse. Mutta ne ei halunnut myöntää sitä. Toinen asia, minkä taakse he yritti mennä, oli se, Jeesus tiesi, että on sapatti, kun hän paransi tuon miehen. Varmasti oli tietoinen siitä, että se tulee aiheuttamaan ongelmia. Mutta sillä ei ollut mitään väliä Jeesukselle, että oliko se sapatti vai ei. Kun ihminen tarvii apua, niin Jeesus kohtaa ihmistä. Semmoista sapattia ei ole, etteikö Jumala voisi kohdata ihmistä. Semmoista asiaa ja perinnäissääntöä tai asiaa ei ole, että tämän kaltaisia tekoja ei voi tehdä. Oli päivä mikä tahansa. Se oli esimerkki Jeesukselta, kuinka tärkeä se ihminen oli hänelle. Jos hän olisi odottanut huomiseen, minkä hän olisi voinut tehdä, niin se sapaatti olisi ollut tärkeämpi kuin se ihminen. Se ihminen oli tärkeä ja rakas Jeesukselle, ja hän kohtasi ja paransi hänet. Fariseukset yrittää kaikkensa tässä tehdä sen, että näyttääkseen, että se mies on jollakin tavalla väärässä.
Että se ei se voi olla. Se ei voi olla Jumalasta, koska hän ei pidä sapattia. Taas tullaan siihen, heillä oli nämä perinnäissäännöt, synnistä seuraa tietynlaisia uskomuksia. Sitten tullaan siihen, että ei sapaattina voi tämmöisiä asioita tehdä. Mutta kun Jeesus tuli ja tuli uusi aika, tuli uudet lainalaisuudet, niin Jeesus rikkoi kaikkia näitä asioita, hyvin monia, mitkä oli virheellisesti ihmiset rakentaneet itsellensä, järjestelmiä. Fariseukset herjas tuota miestä, ja tuohon aikaan oli semmoinen sääntö, tai se oli niin, että jos tunnustit Jeesuksen Jumalan pojaksi Kristukseksi, niin sinut erotettiin synagogasta. Ja ne erotti tuon miehen synagogasta ja siitä yhteisöstä, ja se oli varmasti hänelle kova paikka. Hänet potkittiin ulos sen takia, että hän tunnusti, että Jeesus on Jumalan poika, hän on tehnyt minulle ihmeen. Sitten tämä kertomus jatkuu sillä, että nämä fariseukset lähtee tenttaamaan sen miehen vanhempia. Sama kuulustelu, mitä on tapahtunut. Vanhemmat ei uskaltanut kertoa totuutta. Sen takia nämä vanhemmat varmasti, kun heidän poikansa oli syntymästään saakka ollut sokea, ja ne oli nähnyt, että hän näkee, ja halusivat varmasti ja uskoivatkin varmaan, mitä oli tapahtunut. Mutta kun fariseukset tulee tenttaamaan, niin se pelko siitä, että meidät erotetaan jostakin, kun me tunnustetaan Jeesus, nousi yläpuolelle. Ja he ei suostunut sanomaan. He ei uskaltanut kertoa totuutta, mitä on tapahtunut. He sanoivat, että menkää kysymään uudelleen, että hänhän on aikuinen mies, eikö hän voi kertoa. Vanhemmat ei halunnut, että heidät erotetaan synagogasta. Fariseukset ottaa tämän miehen uudestaan kuulustelun tämän jälkeen, kun ne on käynyt niitä vanhempia tenttaamassa. Ja me luetaan tuosta 24-34 jakeet. Niin he kutsuivat toistamisen miehen, joka oli ollut sokea, ja sanoivat hänelle, anna kunnia Jumalalle, me tiedämme, että se mies on syntinen. Hän vastasi, onko hän syntinen, sitä en tiedä, sen vain tiedän, että minä, joka olin sokea, nyt näen. Niin he sanoivat hänelle, mitä hän sinulle teki, miten hän avasi sinun silmäsi? Tämä on mahtava tämä seuraava kohta. Hän vastasi heille, johan minä teille sanoin, ettekä te kuulleet, miksi taas tahdotte sitä kuulla? Tahdotteko tekin ruveta hänen opetuslapsiksensa? Oli tosi rohkea kaveri tässä vaiheessa, kun häntä oli niin kuin potkittu jo pois. Hän sanoi, että haluatteko tekin lähteä seuraamaan? Se kertoo vaan siitä, että kun ihminen kohtaa Jeesuksen ja saa sen rohkeuden, niin ei ole ihmispelkoa. Ei ole pelkoa siitä, mitä tapahtuu. Niin he herjasivat häntä ja sanoivat, sinä olet hänen opetuslapsensa, mutta me olemme Mooseksen opetuslapsia. Me tiedämme Jumalan puhuneen Moosekselle, mutta mistä tämä on, sitä emme tiedä. Mies vastasi ja sanoi heille, sehän tässä on ihmeellistä, että te ette tiedä, mistä hän on, ja kuitenkin hän on avannut minun silmäni. Me tiedämme, ettei Jumala kuule syntisiä, vaan joka on Jumalaa pelkäävänen ja tekee hänen tahtonsa, sitä hän kuulee. Ei ole maailman alusta kuultu, että kukaan on avannut sokeana syntyneen silmät. Jos hän ei olisi Jumalasta, ei hän voisi mitään tehdä. He vastasivat ja sanoivat hänelle, sinä olet kokonaan synneissä syntynyt ja sinä tahdot opettaa meitä, ja he ajoivat hänet ulos. Hänen rohkeutensa johti tähän, että hänet tosiaan ajettiin ulos, erotettiin. Tuossa aikaisemmin tämä mies toteaa, siinä ensimmäisessä kuulustelussa, kun ne kysyy, että kuka tämä oli, niin tämä mies sanoo, kun hänet kysytään, mitä sinä sanot hänestä, koska hän avasi sinun silmäsi, hän sanoi, hän on profeetta. Ensimmäisessä kuulustelussa tämä mies sanoo, että Jeesus on profeetta. Hänen käsityksensä Jeesuksesta oli tässä vaiheessa jo muuttunut, ja se tulee muuttumaan, kun mennään tuossa eteenpäin. Niin kuin mä mainitsin tuossa, niin fariseukset oli ylpeitä, ja ne oli kateellisia Jeesukselle. Ja kun lukee tätä, niin ei voi niinku ymmärtää sitä sokeutta, mikä hengellistä sokeutta, mikä näillä oppineilla oli, sitä kohtaa, mitä heidän ympärillään tapahtuu. Se oman arvon tunne, se oma asema, ne ei voinut tunnustaa. Ne vaan väänsi, että se johtuu jostakin muusta ja hän ei ole Jumalasta, ei voi olla ja sinä elät synnissä. Ja ne oli täysin hengellisesti sokeita, vaikka niitä ei olisi pitänyt olla. Tosiaan tuo 17 jae, se parantumisen ihme, kun tuo mies kokee, niin hänen usko lähti kasvamaan. Ensin hän sanoi, että hän on profeetta.
Ja tämän miehen voi sanoa niin, että hänen silmät aukesi fyysisesti, mutta myöskin hengellisesti tämän jakeen aikana, mitä se tapahtuu. Siitä hetkestä, ennen kuin tämä paraneminen tapahtuu siihen, että tämä jae loppuu, niin tämä miehen elämä oli muuttunut täysin, sekä fyysisesti että hengellisesti. Ja se matka, minkä hän kävi tämän, voiko sanoa lyhyen kertomuksen aikana, oman uskon kasvamisessa oli valtava. Musta tämä oli jotenkin puhutteleva, tämä, miten tämä jatkuu tässä. Jakeesta 35-39, luetaanpa se. Jeesus sai kuulla heidän ajaneen hänet ulos. Ja hänet tavatessaan hän sanoi hänelle, uskotko sinä Jumalan poikaan? Mulla tuli jotenkin mieleen, Raamattu ei sitä sano, mehän ei tiedetä. Mulla tuli semmoinen olo, että lähtikö Jeesus tapaamaan häntä tarkoituksella. Tiesi varmasti, missä tuo mies on. Ja kun hän kuuli, että hän Jeesuksen nimen tähden hän on joutunut kärsimään, hänet on ajettu ulos, niin hän meni uudestaan kohtaamaan tuota miestä. Hän vastasi ja sanoi, Herra, kuka hän on, että minä häneen uskoisin? Jeesus sanoi hänelle, sinä olet hänet nähnyt ja hän on se, joka sinun kanssasi puhuu. Sitten tulee se, mitä tapahtui hänen. Jeesus oli ollut profeetta tähän asti. Sitten tulee. Niin hän sanoi, Herra, minä uskon, ja hän kumartain rukoili häntä. Jeesus sanoi, tuomioksi minä olen tullut tähän maailmaan, että ne, jotka eivät näe, näkisivät, ja ne, jotka näkevät, tulisivat sokeiksi. Siitä, että tämä mies oli kuullut Jeesuksesta, Jeesus kohtaa hänet tosi konkreettisella tavalla. Hän tajuaa, että nyt tapahtuu jotakin ihmeellistä hänen elämässään. Jeesus on profeetta, ja tämän kertomuksen aikana Jeesuksesta tulee hänen elämänsä Herra. Mikä uskon kasvaminen siitä alkuhetkestä tähän hetkeen. Hän kumartain rukoilee, minun Herrani, minun vapahtajani, minun pelastajani, minun parantajani. Miehen usko suurenee ja suurenee. Mitä tapahtuu fariseuksille? Jos sen miehen usko suurenee ja kasvaa, niin fariseuksilla se vaan menee sen hengellisen sokeuden takia vaan kauemmaksi ja kauemmaksi. Ei tapahdukaan sitä, mitä pitäisi, kun ihminen huomaa tai havaitsee itsessään, että kaikki ei ole kunnossa, että tulisi Jeesuksen luokse. He halusivat pitää sen oman, mikä se sitten onkin, seinämän siinä välissä, eivätkä halunneet olla avoimia sille sanomalle, mitä he on kohtaamassa. Ja tämä jatkuu, tämän viimeiset jakeet niin. Ja muutamat fariseukset, jotka olivat siinä häntä lähellä, kuulivat tämän ja sanoivat hänelle, olemmeko mekin sokeat? Jeesus sanoi heille, jos te olisitte sokeat, ei teillä olisi syntiä, mutta nyt te sanotte, me näemme, sen tähden teidän syntinne pysyy. Tämä on mahtava asia. Jeesus ottaa, parantaa tämän oikeasti niin kuin fyysisesti sokean ihmisen Jumalan kirkastamiseksi, avatakseen ihmisten hengellisiä silmiä näkemään. Ihminen voi olla todella sokea hengellisesti. Ja fariseukset oli sitä, mitä pahimmassa määrin. Ne oli tosi järkyttyneitä siitä, mitä he kuulee, mutta he ei halunnut ottaa vastaan Jeesusta elämäänsä. He halusivat torjua sen. Me tiedetään, meillä on nämä asiat näin. Ja sitten se kateus ja kaikki se, mikä siellä sitten mahtoi ollakaan Jeesusta kohtaan. Kun ihminen tunnustaa oman syntisyytensä, tunnustaa oman vajavaisuutensa, se avaa hengelliset silmät. Jumala avaa silmät. Mutta niin kauan kuin ihminen ei sitä näe, niin on vaikeaa, että rupeaa näkemään itsensä oikeassa valossa. Voi sanoa niin, että Jumala antaa sen hengellisen näkökyvyn ja ymmärryksen ihmiselle, kun hän nöyrtyy Jumalan edessä. Mutta jos ihminen toimii niin kuin on fariseukset, ei halua uskoa sitä, mitä näkee. Ei halua uskoa sitä, mitä kuulee. Kieltää sen sanoman, mitä tämä sana sanoo. Niin hän on sokea hengellisesti. Ihmisen omahyväisyys ja ymmärtämättömyys on esteenä sille, että ihminen voi kohdata oikeasti aidosti Jumalan. Mitä me voidaan oppia tästä? Muuta kuin tietysti nuo, mitä tuossa käytiin läpi. Tuo mies, kun hän tapaa Jeesuksen, niin hän oli kuulijainen kehotukselle, minkä hän kuuli.
Jeesus sanoi, että mene ja peseydy lammikossa. Tuo mies lähti ja meni. Niin kuin sanoin, niin varmaan hän halusi mennä. Hän ei tiennyt vielä siinä vaiheessa, että hän tulee näkevänä takaisin. Mutta hän halusi pestä kasvonsa. Tämä mies sai kokea suuren siunauksen fyysisesti ja hengellisesti, kun hän oli kuulijainen Jumalalle. Sitten mies kertoi rohkeasti sitä omaa todistustaan muille. Rohkeasti. Meidän on vaikea ymmärtää sitä Suomessa. Me voidaan rohkeasti puhua. Ei meitä välttämättä eroteta ainakaan vielä jostakin sen takia, että me sanotaan, että Jeesus on minut pelastanut, Jeesus on mun Herra. Mutta se, että tuo mies siinä tilanteessa, niin se oli todella rohkeeta, mitä hän teki. Ja miten hän puhuu niille arvovaltaisille oppineille. Haluatteko tekin tulla opetuslapseksi? Minusta se on jotenkin mahtava kohta, että ai, tekin haluatte. Mä voin kuvitella, kuinka ne on ollut punaisia ja verenpaineet noussut, että nyt hiljaa poika kuule. Sitten, tässä on tosi monta semmoista hyvää, mä vähän listasin niitä. Kun hän todisti Jeesuksesta, niin hän ei osannut vastata kaikkiin ihmisten kysymyksiin. Ja kysyy siltä, että kuka se on. Sitä sanotaan Jeesukseksi. Hän sanoi, että sen nimi on Jeesus. Ja se käski mun mennä ja mä tein niin kuin se käski. Kuinka lapsenomainen usko siihen, että kun Jeesus kehottaa tekemään jotakin. Ja ollaan kuuliaisia, niin mitä tapahtuu? Valtava siunaus. Se vaan yksinkertaisesti se mies kertoi ihmisille, mitä hän oli saanut kokea. Miten meidän kanssa? Kun me ollaan kohdattu Jeesus. Tai Jeesus tekee meidän elämässä jotakin. Ollaanko me niin kuin tämä mies? Me kerrotaan rohkeasti muille siitä, mitä Jumala on mun elämässä tehnyt. Mitä mä oon saanut kohdata? Ollaanko me semmoisia todistajia, rohkeita todistajia, siellä missä me ollaan siinä omassa ympäristössä? Tuolla miehellä ei ollut siis selityksiä sille, mitä hänellä on tapahtunut. Ollaanko me semmoisia, että jos me koetaan, että Jumala on vastannut mulle, Jumala on tehnyt ihmeen, niin me ruvetaan järkeilemään, että jos mä kerron tästä jollekin, niin mille se kuulostaa? Miten mä tämän selitän, jos joku rupeaa kyselemään multa, että miten se on mahdollista? Meidän ei tarvi sitä. Tämä on meille rohkaisuksi. Jos me ollaan kohdattu Jeesus, Jumala puhuu puolestaan sen jälkeen. Me ollaan sen todistajia, mitä me ollaan saatu kohdata. Ja me voidaan olla rohkeita todistajia sen kanssa. Mä tiedän sen, että täällä moni on kohdannut Jumalan vahvasti ja on kokenut monenlaisia ihmeitä elämässään. Ja ne on sitä parasta todistusta siitä, että Jumala toimii tänä päivänä. Se Jeesus, joka on paransi tämän miehen, niin se parantaa ihmisiä tänä päivänä. Se sama Jeesus tekee ihmeitä ihmisen elämässä. Ja varmasti se niin kuin on isoin ihme se, että ihminen pelastuu. Kohti sitä iankaikkisuutta, mistä täällä alussa kuultiin. Kohti sitä, joka ei koskaan lopu eikä koskaan pääty. Ja sinne me ollaan matkalla. Ei ole meidän vastuulla se, että kun me todistamme Jumalasta, uskooko se ihminen vai ei. Ei tämä mies, kun hän parani, niin ehkä ei se ymmärtänyt, että hän toimii Jumalan todistajana vielä siinä vaiheessa. Mutta ei se ole hänen vastuulla, eikä se ole meidän vastuulla. Meidän vastuulla on kertoa vain se, että jos me ollaan kohdattu Jumala. Meidän vastuulla on kertoa se, mitä Jumala on tehnyt meidän elämässä. Meidän vastuut loppuu siinä mielessä siihen. Miten vastapuoli reagoi? Mitä se toinen puoli? Niin kuin nyt ajatellaan näitä fariseuksia. Se ei ollut hänen käsissään. Eikä se ole meidän käsissä se, että kun me kerromme Jumalan ihmeistä elämässämme, että jos me jollekin sitä puhutaan, niin uskooko joku sen vai ei. Me ei voida toiselle ihmiselle sitä uskoa luoda eikä tehdä eikä tarvi. Ja mä sitä niin kuin mietin tuossa, että kuinka moni ihminen tänä päivänä, mutta varsinkin kun me joulua lähestytään, on kuullut Jeesuksesta. Ne tietää, että on tämmöinen mies kuin Jeesus. Fariseuksetkin oli kuullut, että on tämmöinen mies kuin Jeesus. Mutta ne ei oikeasti ole halunnut olla avoimia sille Jeesuksen kutsulle. He halusivat pitää asiat omassa kädessään. He halusivat itse
järjestellä omia asioitaan. Kuinka moni ihminen tänä päivänä haluaa pitää sen oman elämän hallinnan itsellään, eikä halua oikeasti uskoa sitä, että Jeesus on Jumalan poika, joka voi tehdä mitä vaan. Ja vastaanottaa Jeesuksen omaan elämäänsä. Se vaatii ihmiseltä nöyrtymistä. Ja se, että se on sääli tässä kertomuksessa se, mitä näille fariseuksille tapahtui, kuinka he erkani vaan kauemmaksi Jumalasta sen takia, että he oli ylpeitä. Ja mun rukous on se, että me voitaisiin välittää sitä Jeesusta meidän ympärillä oleville ihmisille, sitä Jeesusta, joka rakastaa ja välittää, joka karsii sen ylpeyden pois meistä ihmisistä. Me pystytään tunnustamaan se, että me ollaan syntisiä ihmisiä. Me tarvitaan Jeesusta elämäämme, parantaa meidän vajavaisuudet, jotta me voidaan olla menossa kohti iankaikkista elämää. Ja se, että Jumala saisi kasvattaa sitä meidän uskoa yhä enemmän ja enemmän sen kautta, että me ollaan rohkeita. Me saadaan pyhä henki siihen voimaksi. Meidän ei tarvitse omassa voimassa. Ja kuinka mä rukoilenkaan sitä, että jokainen, joka se joulun sanoman kuulee, niin uskoisi oikeasti sen sanoman. Jeesus on syntynyt vapahtajaksi tähän maailmaan. Hän on tullut vapahtajaksi auttamaan ja parantamaan ja viemään ihmiset ihan kaikki sen elämään. Se on kaunis kertomus, se joulukertomus, mutta se ei ole vain sitä. Se on alku jollekin niin hienolle, mitä ei koskaan ole ollut eikä tule olemaan. Hienoin asia, mistä kaikki alkoi. Ja Juhani aloitti ihan, voisiko sanoa alusta sen, mistä kaikki alkoi. Jumalan suuri suunnitelma tuoda se Jeesus ihmisten saataville. Jumala ei pakota ketään uskomaan, mutta hän haluaisi, että kaikki uskoisi hänen ainokaiseen poikaansa, siihen vapahtajaan, joka syntyi sinne Betlehemin seimeen ja kävi sen tietyn tien, jotta me voisimme elää ikuisesti. Se on valtava armo, että me ollaan saatu kohdata tämä sanoma ja se, että meidän jokaisen kohdalla, me ollaan jossain vaiheessa oltu varmastikin jollakin tavalla sokeita, ennen kuin me ollaan kohdattu Jeesus, joka aukassu meidän silmät näkemään, mitä tekoa me ollaan. Mutta siinä on alku uudelle elämälle. Aamen. Rukoillaan yhdessä. Onko rukousaiheita, jotka haluatte tuoda yhteisesti? Voi nostaa kättä ylös vain, jos haluaa jo pakko sanoa. Jumala näkee teidän kädet ja tietää mitä siellä takana on. Se Jeesus, joka paransi tuon miehen, haluaa vastata meidän rukouksiin tänä päivänä. Jeesus haluaa kohdata meitä tänä päivänä. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, tästä ensimmäisestä adventtisunnuntaista. Ja me kiitetään tästä hienosta ajasta, joka meillä on tässä nyt eteenpäin tulossa. Ja me saamme juhlia sitä, Jeesus, että sinä olet syntynyt vapahtajaksi tähän maailmaan. Sinä olet tullut pelastamaan, parantamaan, auttamaan meitä vajavaisia ihmisiä. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan lähestyä sinua kaikkien näiden rukouspyyntöjen kanssa, Herra. Jeesus, me halutaan tuoda ne sinulle. Me tiedetään, että sinä, joka annoit näön tuolle miehelle, joka teit semmoisen ihmeen, että sitä ei voinut millään tavalla selittää, vaan se tapahtui Jumalan kirkastamiseksi, Jumalan voiman korottamiseksi. Niin se sama voima on voimassa tänään ja me halutaan siinä uskossa tuoda nuo asiat Jeesus sinulle ja pyytää, että vastaa näihin pyyntöihin, mitä ne sitten ikinä onkin. Jos ne on jotakin terveyshuolia, niin Jeesus, me pyydetään sinulta, että paranna. Jeesus, paranna nimessäsi. Me tiedetään, Jeesus, että sinulla on valta ja voima parantaa.
Mikään sairaus ei ole sinulle sellainen, etkö sinä sitä voisi parantaa. Jeesus, kiitos siitä, että sinä saat koskettaa. Jos on jotain muita murheita, huolia, omia taikka läheisten, niin Herra vastaa niihin. Laske Jeesus se sinun rauhasi. Laske Jeesus sinun rauhasi sydämeen ja se luottamus, että Jeesus, sinä olet tietoinen, mitä tapahtuu. Ja sinä tuut vastaamaan ja sinä kannat ne kuormat. Herra, kiitos siitä, että sinä saat auttaa. Herra, me pyydetään oikein, että nuo rukouspyynnöt, mitkä täältä on tänään lähtenyt sen käden kohottamisen kautta, niin niihin saadaan vastaus. Niihin saadaan semmoinen vastaus, että me voidaan kertoa, että Jeesus Kristus on vastannut näihin pyyntöihin. Hän on elävä Jumala tänä päivänä, joka paransi tuon sokean, niin hän vastasi minun pyyntöihin, hän vastasi minun rukouksiin ja näin tapahtui. Olkoon se todistuksena kanssa ihmisille, läheisille siitä, että Jeesus on elävä ja voimallinen tänä päivänä. Kiitos Herra siitä, että me saadaan pyytää sinulta siunasta ja varjelusta tämän seurakunnan ja Ullavan ylle, Herra. Sinä näet tämän tautitilanteen ja kaikki asiat, mitkä tällä hetkellä jyllää. Jeesus, me pyydetään, että sinä saat suojella ja varjella. Kiitos Herra siitä, että sinä saat pitää huolta. Kiitos Herra siitä, että se pelko ja kaikenlainen epäröinti saa väistyä Jeesus sinun nimessäsi. Meidän ei tarvitse pelätä, vaan Jeesus, sinä olet meidän kanssamme. Mitään ei tapahdu, etkö sinä sallisi ja sinä tiedät, mitä on tapahtumassa. Kiitos Herra siitä, että saat myöskin siunata tulevien viikkojen suunnitelmat ja tapahtumat. Me ei tiedetä, miten ne vielä menee ja voidaanko me toteuttaa, mutta Jeesus, me annetaan nekin sinun käsiin. Me tiedetään, Jeesus, että sinä johdat meitä näissä asioissa ja me halutaan sinun kanssa viedä niitä eteenpäin. Ja me tiedetään, että jos suunnitelmiin tulee muutos, niin meidän ei tarvitse siitäkään säikähtää, vaan me tiedetään, Jeesus, että sekin on sinun käsissäsi. Mitä ikinä tapahtuu. Kiitos Herra siitä, että me saadaan pyytää sinulta siunausta tälle loppupäivälle, tulevalle viikolle. Siunaat tulevan viikon tiistain ja pyhän kokous, Herra. Kiitos siitä, että sinä saat niissä myöskin siunata. Siunaat vastuunkantajat, Herra. Kiitos Herra siitä, että me saadaan tästä ensimmäisestä adventista lähteä valmistautumaan jouluun, hiljentyä pikkuhiljaa, mutta myöskin kertoa siitä valtavasta sanomasta muille ihmisille, kuinka sinä, Herra, olet meidän ja jokaisen ihmisen vapahtaja. Kyse on siitä, kuka hänet ottaa vastaan. Kiitos Jeesus kaikesta, mitä sinä olet tehnyt. Kiitos sinun rakkaudesta, kiitos sinun huolenpidosta. Kiitos Herra siitä, että me saadaan sinun käsiin laskea kaikki asiamme, itsemme, perheemme, kaikki meidän läheiset, sukulaiset, ystävät, tuttavat, tämä Ullava, Kokkola, kaikki nämä ympäristökunnat. Herra, kiitos siitä, että sinä pidät kaikista huolta. Kiitos Herra siitä, että tämä joulu saa olla sellainen joulu, että sinä saat ilmestyä perheissä joulun oikeana lapsena, Herra. Kiitos Jeesus kaikesta, kiitos sinun rakkaudesta ja kiitos siitä, että sinä haluat antaa lapsillesi hyviä lahjoja. Jeesuksen nimessä, aamen. Kiitos Jumalalle ja kiitos Sami sanasta, mitä saatiin kuulla. Ja kannetaan vielä rahalahja tässä lopussa. Ja se on valtava, kun me jätetään toinen toisemme Jeesuksen siunaavien käsi alle ja rukoillaan toistemme puolesta. Niin ei sen parempaa voi loppupäivääkään toivoa toiselle, kun elämän antajaa nimessä saadaan siunata. Ja anna Leena vielä, jos käy tuonne säestähän ja sulla on laulu tiesänne. Ei muuta kuin oikein hyvää adventtia kaikille ja Jeesus elää. Laulu numero 405.